Teho-osaston tervehdys. Viime aikoina olemme perehtyneet kielitietoisuuteen. Tällä hetkellä kielioppia opiskellaan pitkälti termien kautta. Termit ovat liian vaikeita, sillä oppilaiden abstraktinen ajattelu ei ole vielä tarpeeksi kehittynyttä. Tärkeämpää olisikin keskittyä kielen sujuvaan käyttöön. Kielioppia ei pitäisi opiskella vain kieliopin vuoksi, vaan kielen sääntöjen ymmärtäminen ja sisäistäminen auttavat käyttämään kieltä oikein ja soveltamaan sitä. Sääntöjen opetteleminen auttaa ymmärtämään vivahde-eroja sanoissa ja niiden käytössä. Mielestämme kielioppia ei tulisi opettaa irrallisena äidinkielen osa-alueena, vaan kielitietoisuuden eli kielen oikean käytön tulisi olla osa kaikkea opetusta. Kun lapsen kielitietoisuutta kehitetään, oppii lapsi tekemään tilanteeseen sopivia kielellisiä valintoja. Teho-osasto kiittää ja kuittaa.